Kas, itse kuuluisa Harry Potter. Minä olen Drago Malfoy ja sinun on parempi muistaa se. Mene kotiin äitisi helmoihin, Potter. Ai anteeksi, eihän sulla olekaan sellaista. Kas vain, tästä edemmäs sinulla ei ole menemistä. Jätinkö sitä loukkuun ison ja pelottavan linnaan? Voi herran kuutelis, Potter taitaa parata itkuun. Au! Nyt saat opetuksen, Potter! Näitä sanotaan velhopaukkukarkeiksi! Et lähde täältä ennen kuin sain kostettua! Krabbe! Hoida homma!